Uusi päivä ja uudet imusarjahommat taas meneillään. Ja imusarja jälleen kerran purettu pois. Alkaa mennä jo aika rutiinilla tuo imusarjapurku. Se on kuulemma V6 arkipäivää. Se joutuu aina ottaa pois. Mä oon sitä imusarjaa tonne sovitellut nyt uudestaan ja näyttäisi siltä, että mä pääsen suht pienellä muokkaamisella. Suunnitelmat osuu aika hyvin kohdalleen. Mun tarvii tuolta takaa, niin mä otin tuosta pyyhkiöiden aluspuolista semmoisen äänenvaimennusmaton pois. Tuli aika hyvin tilaa. Ei sinne siltikään paljon jää, jos ajattelee, että moottori heiluu, niin kyllä saattaa siihen ottaa kiinni. Eli mä pikkasen käännän sitä plenumia niin alaspäin. Ja sitten mä teen sille kaasuläpälle pikkasen viisteä tähän näin, että tähän jää sille tilaa. Ja samalla mä rupesin miettimään noita ahtoputkia. Miten mä tuon sen 3 tuuman putken tästä niin kuin tohon noin. Kun tässä on tää puola, mikä siirtyy tuolta koneen takaa tähän näin, koska tuolla takana on pakoputkia. Et mihin mä ton sit laitan vai onko se rahamiehen ratkaisu, että sit laittaa noita kynäpuolat siihen niin tilalle. Ei ehkä tähän hommaan, mutta ne ois kyllä hyvät. Pitää katsoa. Laitanko mä ne vai yritänkö mä löytää tuolle puolelle uuden meistä. Sopis periaatteessa jonkin tähän näin tai sitten johonkin tähän pikkaisella muutoksella noista. Mutta ei nyt hirveästi huvittaisi enää muuttaa noita. Mitään tosta. Katsotaan mikä ratkaisu sille keksitään. Ennen kuin päästään hitsaamaan, niin imusarjassa oli vielä tehtävää. Pääty jäi viime videossa vaiheeseen ja sitä ei ollut sovitettu plenumiin vielä. Ja en ollut ihan ajatellut päätyä loppuun. Mä leikkasin kaikki palat 15 asteen kulmaa molemmilta puolilta. Toisen päähän olisi pitänyt olla suora kulma, joten mun piti leikkaa sitten se pala siihen uudestaan. Sitten on päädyn sovitus tohon noin. Mä laitoin sen paikat venyttäen siihen päälle ja piirtelin tussilla siihen sit merkinnät. Sitten ei muuta kuin leikkaamaan vaan se siihen, niin suunnilleen tulee sopivat sitten. Sitten taas kasaa heppailu. Keskimmäisen palan sovituksen kanssa mulla meni hermo ja sitten mä päätin ruveta tekemään tota kaasuläpän laippaa. Ton kaasuläpän laipan mä teen 5 mm alumiinilatasta, johon mä teen kierteet sit kiinnitystä varten sekä uran tolle
tiivisteelle, että se kaasuläppä on tiivistä hoimusarjaa. Uran tekeminen aloitetaan sillä, että porataan reikä tuohon keskelle, jolla se keskittyy siihen pyörivään pöytään. Kun huomaat, mulla on tuolla puristimessani välissä semmoset palikat, että toi on vähän, ei oo tossa puristimen pohjassa kiinni. Noi palikat on suorat, niin sit toi onnistuu aika helposti. Et nyt tossa porataan sit kiinnitysreijät siihen pyöräpöytään. Yksi reikä on tosiaan keskitystä varten ja 2 reikää on sit se, millä se kiinnitetään siihen itse pöytään. Nyt se on kiinnitetty ja keskitetty tohon jyrsin päähän nähdään se laippa. Ja sitten seuraavaksi ruvetaan jyrsimään sitä uraa sinne, niin että ensin työkalun vaihto ja sitten päästään jyrsimishommiin. Työkaluna tuossa on 3 millin jyrsintappi, mikä on 2-leikkuinen ja vedin suunnilleen millin uran kerralla ja 2 milliä syvän siihen, niin sitten siihen saa tehtyä 3 millin tiivisteen. Tässä näin teippi todistetusti. Sillä saa hienosti tää piirrettyä ainakin viivat, mutta ei se aina välttämättä suoraan mene. Minkä teippi heittää, niin ilmakone peittää tai jotain semmoista. Leikataan nyt sen mukaan ja katsotaan minkälainen siitä tuli. Toi mittaa kerran tai mittaa useammin ja leikkaa kerran ja ihan muut vielä onnistuu. Joutuu aika monta kertaa leikkaa. Se on harjoittelu. Ai, tää on nyt jotakuinkin se, mihin tuo kaasuläppä se tulee ja niin kuin näkyy pikkasen tiukkaa tuolla noin. Ja tietty tossa, mutta tää vielä koettaa tästä. Sitten kun saa ton laipan tohon kiinni, niin vähän muokkaa sitä niin, että tohon ei jää tommosta. Vaan leikkaa sen sit lähelle niin kuin kaasuläpän rajaa tosta noin. Ja jees näyttää. Mun piti kuitenkin vielä vähän kääntää sitä plenumia siitä alaspäin, joten helpointenhan se onnistuu sit vaan ajamalla tohon 1 railo, niin se kääntyy sit pikkasen alaspäin. Paljon ei ollut varaa kääntää, niin tommonen 1 railo sit hoitaa sen homman.
Ja sit kun railo oli leikattu, niin ei muuta kuin heppaus takaisin kiinni ja vie vähän sovitushommi. Koska se laippa itsessään ei täytä koko tota aukkoa tossa noin, niin siihen piti tehdä sit samasta 5 mm latasta niin se loppuosa. Ja sen mitä mä sitten tein sen, niin leikkasin tosiaan tommosen, piirsin niinku se profiili ulkomuodosta ton muodon tohon noin ja sitten kun se pitäisi saada vielä taitettua, kun tohon tulee se viiste, niin mä sit sahasin sitä pikkasen silleen, että mä saan käsin sen taitettua. Sitten putsaus hitsaamista varten ja mulla on porakoneessa rosteriharja ja sit mulla on tommonen ihan perinteinen rosterinen harja, millä mä käyn noin kaikki kohdat läpi ja sit vähän hiomapaperilla tai tommosella hiomasysteemillä ja loppujen lopuksi sit rasvan poisto asetonilla. Hitsauksesta niin näytän toi parhaat palat, eli ei ihan kaikkea tullut kuvattua siitä, niin, mutta niin kuin sanottu, niin ollaan tämmönen amatööri hitsari vielä, että harjoitusta vaatii kaikki nämä hommat. Mutta elektrodin terottamallahan se niistä aina sit selvii. Lopussa sit vielä vähän kommerverkkejä, mitä siinä meni sit pieleen.
Nyt on imusarja hitsattu osittain tai lähes valmiiksi. Niin kuin näkyy, on merkannut X:llä sinne paikat, mitkä tehdään uusiksi. Ja oli vaikeeta hitsata täältä näin. Ei meinannut mahtua toi tikin kahva ja kupu sinne niin. Ja siinä sitten pähkäili, että miten sitä hitsataan siitä. Niin kokeili pikkasen eri variaatioita tuohon kahvaan. Ja mulla on tämmönen lyhyt kupu ja niin siihen kävi sit silleen tämän lyhyellä kuvulla. Sitä joutui kumminkin tuomaan sitä elektrodia aika pitkälle sieltä. Niin jälki on sitä aika karu tässä näin. Huomaa ihan selkeästi, että kaasu ei vaan riitä siinä niin. Kokeilin samalla 4 kupilla ja pidemmällä tää on vaan siis pidempi kuin tuo toinen kuppi, niin ihan sama juttu. Elektrodi on liian pitkällä silleen, että se ylettyisi sinne taakke, niin kaasu ei riitä. Kaikista yllättävintä oli sit se, että niin kuin kaasulinssin kanssa niin elektrodia pystyykin tuomaan niin kuin tosi pitkälle tuolta. Ja se kaasu riittää siihen ihan ok, vaikka tuo kuppi on saman kokoinen ja kaasun virtaus on samalla arvolla. Kyllä se kaasulinssi vaan auttaa, että jos ei sun sellaista ole, niin kannattaa semmonen sinne laittaa. Se on kyllä näppärä keksintö. Joo. O-rengas tuli tehty metritavarasta. Mä en tiedä, että semmonen on mahdollista, mutta näköjään se on. Ja sitten nähdään, se pitääkö se tuossa keväällä, kun saa laitettua tuon imusarjan kiinni. Et enää siinä on tekemättä tuon reiän leikkaus tuonne kaasuläpälle. Tähän tulee mappianturi ja tänne tulee sitten pari lähtöä alipainetta varten tuolle jarrutehostajalle ainakin ja varmaan ehkä tarvittaisiin jollekin muullekin, mikä tarvitsisi imusarjan painetiedon, hukkaportit tai jotain. Ensimmäiseksi imusarjaksi niin mun mielestä onnistui ihan jees. Ois voinut mennä paremminkin, mutta viisaampana sit seuraavaa, jos semmoista rupeaa joskus väkertämään. Kiitti kun katsoit ja seuraavaan kertaan. Moi moi!